Tässäpä vähän statiikkitreeniä vuodelta 2022. Tuolloin mä treenasin aika määrätietoisesti statiikkia pyrkien parempiin tuloksiin. Ja homma kulki tuolloin jo tommosessa 7,5 minuutin suorituksessa ja ylikin. Ja tietysti niin kuin kohti parempia tuloksia mentiin koko ajan. Tavoitteena oli päästä yli 8 minuutin suorituksiin ja niin tuona vuonna tietysti tuli päästyäkin sitten, koska se homma oli niin määrätietoista. Ja nyt kun katsoo taaksepäin tätä, niin tietenkin voin sanoa heti, että palautushengittelyssä olisi ollut toivomisen varaa, eli varsinaista huukkia nyt ei tullut ihan hirveästi tehtyä siinä, mutta näyttipä tuo kuitenkin ihan toimiva all right. Ja siinä olikin sitten jo yli 8 minuutin suoritusta ja siitä mennään koko ajan eteenpäin. Harmillista sinänsä, että kaikista paras tulos ei tullut videolle, eli 8,5 minuuttia tuli parhaimmillaan tehtyä treeneissä. Ja kohtalaisen freshinä vielä, eli siinä ei ollut paljon henkosissa vaikeuksia sitten esiin. 8.14. Jännä juttu siinä 8,5 oli se, että silloin ei ollut minkäännäköisiä odotuksia ja oikeastaan ei huvittanut edes treenata statiikkia ja sieltä se sitten vaan pamahti.